Tuu se on menossa. Sörstätte Hane. Mulla on tän verta ja mulla on ton verta. No mitäs siinä on? Ja mihin ne menee? Heitäpä Villi Aro. Tää menee tynnyriin. Mitä? Varo, että ei syys vai? Perseet tänne päin. Talolle päin perseet. Nyt mennään kauaksi. Hei! Kauaksi sitten! Siis mennään taas! Vittu sentään! Ei paha. Tointaan tohon. Joo! Tää on hieno Suomen. Minä olen erehdellä. Täällä on pata. Jotenkin tuntuu, että toi